Dodin, Gadodas, miten tää nyt sit pyörii vai pyöriikö ollenkaan? Koska kun mä yhdessä vaiheessa testailin, niitä pyörii itse asiassa aika hyvin, jopa ultrilla. Niin, mä en tiedä mitä vittua. No nyt kun mä nauhoitan, niin tää pyörii päin viddua. Sounds about right. Oikeesti. Mä nimittäin pelasin tätä hetken aikaa yksin pelä, niin sen takia mulla oli... Itse asiassa ette nähnyt sitä välttämättä, mulla oli kaksi saveä. Mä en laitoin nauhoituksen vist siinä vaiheessa sen jälkeen. Mut tosiaan, mulla on toinen save, koska mä halusin ihan piruuttani testata yhtä asiaa. Et saaks se tän pelin pyörii paremmin, niin mä pelasin sitä ihan alkua. Ultragrafiikoilla. Tiedätkö silleen, ettei tuntunut missään. Täysin tuntuu olevan smooth 60. En mä tiedä, oliko se oikeesti, koska mä en... pistänyt tähän FPS-counteria. Pitäis varmaan käyttää sitä, niin mä näkisin vähän, että miten tää oikeesti käyttäytyy, mut siis... mä luulen, että se on vaan niinku se, että... mä en saisi nauhoittaa tätä. Tai sitten jotkut sanoi, että tää toimis, jos tää olis niinku, mitä tää peli käyttää, niinku vissi Windowed Fullscreen nimellä. Tällä. Fullscreen Windowed, niin päin. Mutta kun ongelma on se, että jos mä laitan tän siihen tilaan, niin mä en voi nauhoittaa tätä tällä ohjelmalla. Et tietenkin tässä olisi semmonen vaihtoehto, että mä nauhoittaisin toisella ohjelmalla. Jolloin mä pystyisin pelaamaan tätä fullscreenina, tai ainakin fullscreen windowedina, mikä toi nyt oli. Ja se saattaisi korjata tämän ongelman. Se saattaisi olla myös, että se ei korjaa tätä ongelmaa. Mitä grafiikka-asetuksia mulla on päällä? Miks vertikaalisynkki meni takas offille? Jotkut sanoo, että se johtuu myös tosta, että kun toi vertikaalisynkki ei kuulemma pysy päällä. Koska nyt tää tuntuu pyörivän paljon paremmin. Et jotkut sanoo, että syystä tai toisesta toi vertikaalisynkki menee itsestään välillä offille. Joka aiheuttaa ton alhaisen FPS:n. Koska mä uskallan väittää, että jos mä pistän tän nyt ultraalle, niin tän pitäis pyöriä hyvin, jos toi pysyy päällä. Jos mä pystyn... Noin. Niin, kokeillaan ihan piruuttaan, eiks niin? Joo, ihan smooth. Olisiko se muka oikeesti vaan tosta kiinni, että mä pistän vertikaalisynkin päälle? Ja toivon, että se ei lähde itsestään vittuun. Voiko olla niin pienestä kiinni? Oikeesti. Kato, kun... Tää on mulle outoa, kun mä oon... kuuluu, että se menee yleensä toiste päin. Uis.
saatana teitä on vitusti. Tiedätkö toistepäin silleen, että kun sä laitat vertical synkin niinku päälle, niin mä oon kuullut, että se aiheuttaa FPS-ongelmia. Mut että se on näin päin, että se toimii paremmin kuin se on päällä. Tää on uusi juttu. Heltti. Kurkka uudestaan. Noin ikkää. Ja tosiaan, tällä kertaa mulla on juonnissa niin gin long drink grapefruit, tämmönen joku Lidlin. Joka on itseasiassa aika hyvä. Se siis mä ton armori. Tää jäljellä. En mä nyt sua halua. Elää nyt perehkuas. Ei. Siinä oli lamppu. Ei muuten ihan älyttömän paljon zoomaa toi. Tuossa taitaa lukea 4-kertainen. Mun mielestä. 4x, joo. On niin kiva nää tämmöset kohdat. Peleissä, kun sun ainoa soundtrack, no on tässä nyt vähän musiikkia taustalla, mutta käytännössä toi vitun hälytys on sun melkein ainoa soundtrack. Jou! Se oli tarkka heitto. Riippuen tietenkin vähän mistä se heitti. Vittomaan epätarkka kivääreillä. Nope! Vielä jollain jotain sanottavaa. No? Juu ei.
mene sinä nyt sun niiden granaattien kanssa vittuun sieltä. Mitä se on? Älä nyt väitä, että sinä oot sieltä heitellyt niitä granaatteja. Fuck. Mä annan ymmärtää, miksi musta ei tullu arm... Se on niinku loppu! Mä annan ymmärtää, miksi musta ei tullu armeija sotarkkaampuja. No ei siis, se on vähän eri skillsetti kieltämättä peleissä ja in real life. Mut joo. Mä en muista, oliks mä ehdolla siihen. Sitä mä en muista. Mä kumminkin yhden ampumakilpailun voitin, muistaakseni. Tai sit mä olin toisena. Sit musta piti tulla kessimies, mut sit musta tulikin taistelupelastaja. Figure that out. Ja kaikki vaan jää nostaa sen takia, että se tyyppi, josta piti tulla taistelupelastaja, ei vielä siinä hetkessä, kun musta se niinku päätettiin, niin ollut tullut tupaan. Ja siinä vaiheessa, kun se tuli tupaan, niin mut oli jo siirretty niin taistelupelastajaksi. Siitä tuli sitten kessimies. Ihme touhua, sanon minä. Mä olin kumminkin meidän yksi parhaimpia niinku kessin virittäjiä. Voi vaan kuvitella, kuin lämmin tässä kohtaa olisi. Ennen kai näin ylös nää. Niin selvästikään mitään nää. Well, shit. Vaikka mä en oo varma, että voiko tota niinku ampua vaan pistolilla päähän ja se kuolee. Luulen, että se pitäis vetää niinku meleenä. Melee takedowni. Näinkö mä sen toisen? No niin, et sit huomaa mitään, että... Joo, ei se mitään huomaa, se on ihan puusilmä. Toi pitäis saada kyllä aika sneaky peeky like niinku hoideltua.
Sitä ei voi tehdä. Sneikki-tappoa. Ani tohon ei ollut ammuksia. Mä ajattelin, että se olisi saanut tiedäkö edes meleenä niinku stealth-tappu. Ei. Sä voit liittää sen tähän. Ei kun. No joo, mut menisi aika sneakisti. Niinku loppuviimeksi. Ei tullut kuin mikään niinku hälytystä, se on se pääasia. Eikö vaan? Joo? Pääsis kiipeämään tuonne. Ei Blasco saa kiiveä. Siihen tarvitaan jotain lihaksia. Minä tiedä. Eihän Blascolla nyt lihaksia sentään voi olla. Oikeesti. Se olisi aivan liian helppoa semmoinen. Täällä on mukava ambianssi. Stealth! Who the? Mikä ton pointti oli, että Blasco pudotti sen? Pyyhkiikö se perseen seteleihin? Oli siinä vessapaperiakin vissiin, mutta siis niinku... That was a bit disappointing. Mikä siinä oli? Ah. Sneaky peeky like. Sanoin, että et ammu! Mä kielsin sua, vartavasten! Miten nimä muka pelaa riskillä?
Väärä pyssy, idiotti. Puhuisin siis itselleni. Officeri pelasi riskillä.